No, tietysti on selvää, että pojat oli viime vuonna jo MM-kilpailussa ja pelaavat liigajoukkueessa ykkösmaalivahtina kumpikin. Että kova on kilpailutilanne, kumpi on Suomen ykkösmaalivahti. Ja tota noin, niin meillä on maalivahtivalmentaja Kipruun sitä varten, että hän ymmärtää noiden maalivahtien sieluelämää vähän paremmin kuin minä. Että antaa hänen miettiä niitä. No, minkälainen kilpailu muista pelipaikoista on? No, tietysti tämä joukkue, mikä nyt tänne valittiin, niin tästähän puuttuu kuitenkin pelaajia. Meillä on Pohjois-Amerikassa 6-7 pelaajaa, ketkä on aktuelia tähän joukkueeseen, varsinkin tuohon peräpäähän, niin sieltä me löytyy laadukkaita pelaajia. Samoin tähän hyökkäyspäähän, niin meillä on tuossa 19-vuotiaiden maajoukkueeseen, nyt laitettiin pari viime vuoden maailmanmestaria ja sitten muutama liigapelaaja, eli kyllä meitä haarukka vielä on siellä 30 pelaajassa ja siitä ruvetaan sitten 32 pelaajassa ja siitä ruvetaan kaventamaan. Eli kyllä tämä turnaus on aika monelle pelaajalle, jolle mä nyt sanon viimeinen näyttöpaikka, niin kuitenkin sellainen näyttöpaikka, että nyt pitää niin kuin vahvistaa sitten niitä osakkeita ja sen takia niin tämä ei nyt välttämättä ole just se paras joukkue, mikä me valittiin, vaan mä haluan nyt nähdä, että miten tietyt pelaajat pysyvät tuolla kansainvälisessä pelissä niin siinä pelitahdissa niin mukana ja sen jälkeen sitten tehdään sitten isoja päätöksiä, koska joukkueet on kavennettava kohti joukkueen puoltaväliä kohden. Mutta siis myös täällä kotimaassa pelaavasta ryhmästä on mahdollisuudet nousta mukaan MM-ryhmään. Joo, eli meillähän on täällä pelaajia, jotka pelaa liigassa ihan vakiokokoonpanoissa, erinäköisiä pohjia ja syitä ja näin poispäin. Mä niin haluan mennä, mutta kaikki on auki ja edelleen meillä on pelejä, meillä ei ole mitään harjoitusta, me ei pystytä harjoittelemaan, nyt on vielä tämä CHL tuossa tulee suureksi avuksi, että ei yhtään ainoa harjoituspäivää, kun ruvetaan pelaamaan, niin nyt pelataan ja hyvin yksinkertaista on, että peleissä sitten niin pelaajat näyttää, että haluaa tuonne kisoihin. Mutta ennen kaikkea, että kyllähän me siitä lähdetään, että jos se pystyy liikaa pelaamaan hyvällä tasolla tässä joukkueessa, niin onko nyt väärässä, niin taitaa olla yksi pelaaja, ketä ihan liikakaupoilla olisi ollut, ja hänkin on Kajani Jokissa, Antti Kalapudas, mikä pelaa siellä, että kyllä nuoret pelaajat pääsee tällä hetkellä pelaamaan jopa yllättävänkin runtaisluvuisesti meidän SM-liigaa.